Сирримме тойжых темы. Тэна тош шаррын. Тютті талойс аватех венян грахохалі жэн муастарелоэн Ирина да Владимир Титовен озуттылу. Качотта ваксы пандэх неронеякуэн да хеян опастуэн чомии туахэс луайыттылой руадалой. Озуттылун аваяжах кэй меян кувоус ёккуги. Käsilaukkoja, tuohivakkoja, suola-astioita, säilytysastioita, koristeesineitä ja jopa kuusia. Irina ja Vladimir Titovit esittävät katsojalle eri vuosina valmistettuja tuohiesineitä, jotka on tehty perinteiseen käsittelytapaan. Näyttelyssä voi nähdä myös heidän tutkimustyöhönsä liittyviä esineitä. Puolisot entistävät museoiden ehdottamat esineet ja toistavat ne omissa töissään. Titovit pitävät jatkuvaa tutkimustyötä perehtymällä Venäjän eri alueiden tuohen käsittelyperinteisiin. Samalla he keksivät ja valmistavat nykyaikaisempiakin tuotteita käyttäen vanhoja käsittelyteknologioita. Olimme 2 vuotta miettineet, millainen näyttely pitää olla. Ajattelimme tehdä yhteisnäyttelyn muiden mestareiden kanssa, mutta sitten muistimme, ettei meillä ollut yhtään omaa yhteisnäyttelyä. Silloin päätimme, että esitämme katsojille meidän työmme 3 haaraa, tutkijan, mestarin ja opettajan haarat. Näistä viimeisintä Irina ja Vladimir pitävät tärkeimpänä tehtävänään. Molemmat opettavat lapsille, nuorille ja aikuisillekin tuohen käsittelyä. Näyttelyyn oli päätetty ottaa omien töiden lisäksi myös oppilaiden tekemät työt. Yksi heidän oppilaansa pääsi näyttelyyn onnittelemaan opettajansa näyttelyn avaamisen johdosta. Venäjän ja Karjalan kansanmestarit Irina ja Vladimir ovat saaneet tunnustuksen Venäjän eri kilpailuissa ja mestaripajoissa sekä ulkomailla. Tuohitaiteilijat toimivat kuitenkin eri tuohen käsittelyalalla ja joitakin esineitä he valmistavat erillisellä rakkaudella. Tuohivakat ovat lempiesineitä, joita valmistan. Tuohivakka tarkoittaa juoma-astiaa, jossa esi-isämme kantoivat kylmiä juomia, maitoa, vettä tai kaljaa. Se muistuttaa nykyaikaista termospulloa, kun se suljettiin. Nestettä ei valonut astian yläpuolelta eikä pohjasta. Mitään liimaa ei ollut käytetty. Käytössä oli vain materiaalin ominaisuudet, tiedot ja mestarin taidot. Tietysti Titovit tunnetaan hyvin tasavallassamme, siksi näyttelyn avajaisiin tuli paljon heidän tuotantoaan ihailijoita. Tuntui siltä, että paikan päällä olleet ovat jo pitkään odottaneet tätä tapahtumaa. Hyö ylen ja rokkahasti, hyö tietää konspidea tuohi kerätä. Tämä perintöhän meillä oli tavallinen. Meillä tämä Karjalan tasavallas, kun ensimmäiset kaimi ja nasti, että he olivat tuohi späätä puuspäällä. Hyvä, kun tämä nero jatkuu. Suurdu ruoto, hyö ruota siihen, kun harjaita tahtia pieni lapsi. Kun uskon siihen, kun tämä malto ei kuolla, kun se rupeaa olemaan hiellepäin heidän opastujissa. Tuohitaiteilijoiden Irina ja Vladimir Titovien näyttely toimii Nukketalossa 2 kuukauden ajan. Petroskoin asukkaat ja vieraat ehtivät kyllä tutustua hienoihin esineisiin ja koskea esi-isiemme arkipäiväistä kulttuuria. Julia Petunova, Vladislav Patapov, Dmitri Hambir, viestit Karjala, Petroskoi.